Joo, niin, huh huh, hellettä, vaikka onkin täällä sisätiloissa, mutta kyllä täällä silti tarkenee melkein 30 astetta lämmintä, joten pistetään sitten oikein aurinkolasit päähän, koska semmoinen siellä paistaa, vaikka se onkin lamppu. Mutta joo, se on, kuulkaas, hyvät katsojat, sillä viisiin että viimeistä laatikkoa viedään. Kyllä, kyllä. Tämä laatikko on pääasiassa täynnä beta nauhoja. Tota, mä en muista, oliko siinä yhtään VHS, mutta anyway, katsotaanpa sitä kohta. Ja tuota noin, niin sen verta piti sanoa, että siis tosiaan viimeinen laatikko, mutta ohjelma ei suinkaan loppu, vaan niin kun, mä kyselin viime jaksossa jo ideoita, että mistä te, mitä te haluaisitte kuulla, että mä tekisin ohjelmia, mutta en mä muista, onko siellä kukaan pistänyt tää vinkkiä, mutta pistäkää, pistäkää jotain semmoista, mitä haluatte hyllykatsausta tai jotain semmoista, niin pistäkää sinne kommenttikenttään vinkkejä. Ja voi olla, että mä en ole tänäänkään tota, niin siellä live-chatissa tässä ensiesityksessä, koska mulla on yksi homma, mihin mä lupasin mennä jeesaamaan. En itse suinkaan en aio muuttaa, koska niin kun, se on mahdotonta, koska on niin vitusti näitä vilmejä. Mutta tota noin, niin joo, meen jeesaileen sitten muutossa, mutta niin kun koitan, koitan kyllä kommentoida jotain sinne. Mutta siis näistä vielä tulevista ohjelmista, niin ensi, ensi lauantaina sitten kello 18 illalla, niin, niin, noin, niin mä ajattelin, että pitkästä aikaa toi live-lähetys, että tuota noin, niin nyt kun Rutger Hauerin pois edes mennyt, tai siis Rutger Hauerin kuoleman johdosta, niin ajattelin sitten, että Ensi lauantaina sitten olisi tämmöinen Rutger live-lähetys, että puhutaan vähän miekkosesta ja filmeistä ja hänellä kieltämättä onkin tämmöinen todella mielenkiintoinen elokuvaura oli kyllä sitten, että, että puhutaan vähän siitä, että tervetuloa sitten tosiaan niin kuin kolmas 8. Kolmas kello 18 alkaen seuraamaan live-lähetystä. Semmosia, ja tietysti hei muistakaa katsoa hikiset leffanörtit Mad Max Speciali, että tätä puhuttaessa, tai siis tätä katsellessa on varmasti tullut toi Fury Road, eli viimeinen jakso pihalle sitten, niin tota noin, niin sekin on semmonen, mikä kannattaa katsoa joo! taas katsomaan, katsomaan, katsomaan. Katsotaan ensin, mitä... Tämä ei, ole call, vaan kun mä olin viimeksi, viime tota lauantaina, olin tätä tota rinnyä moikkaamassa tuolla Helsingissä, niin kävin pienessä leffakaupassa, terkut sinne Tomille kävin ottaa sieltä, löysin sieltä pari VHS, hyvää hinta. Ensimmäinen on tämmönen katujen kasvatit, eli siis James Spaderin nuorisoelokuva, katuväkivalta nuorisoelokuva, tuota noin, niin en ole tätä ikinä nähnyt, mutta sen mä tiedän, että tämä mun mielestä oli Suomen, Suomessa kiellettyjen listalla tämä, tää tota kasetti, mutta niinku... Äh, elokuva mutta muistaakseni sai kokonaiskielettö leima. Mä en pystynyt tarkastamaan tätä, koska niin siellä nykyisessä elonetissä ne on poistanut osan näistä sensuuritiedosta. Tätä, että siis, mä luulen, että se on vaan niin päivityksen yhteydessä, ne on vaan karsiutunut pois, että tuskin sen mitään, se mitään kummempaa dramatiikkaa on, mutta niin kuin, anyways, niitä on vaikea välillä tarkastaa, mutta mä oon ihan varma, että niin kuin tuossa sensuurikirjassa, mikä mulla nyt jossain on, niin siinä on tämä, että se olisi ollut kokonaan kieltä. Ja aivan varma, että Nordic video sakset on käynyt tässä kyllä, mutta niin mitään faktaa mulla ei, ei tästä nyt valitettavasti ole antaa. Mutta niin kun, kyllä tässä on oma, oma tunnelmansa näissä tässä n Nordic Video kaseteissa, ja tämä on just niin kasarifilmin näköinen kuin vaan voi olla. Joo. No. Sitten vähän tämmöinen taiteellisempi filmi. 90-luvun ihan alusta Joo, 90 vuolta. Ref reflecting Skin, lapsuuden loppu. Eli tota, Vikko Mortensen näyttelee tässä. Ja tää oli, siis vaan nähnyt tämä joskus, tää muistaakseni tuli nelosen Rakkautta ja Anarkiaa sarjassa. Tämä, tämä leffa tuli joskus aikaa sitten. Ja tuota noin niin muistaakseni tämä oli ihan katsottava filmi. Filmi tuota noin, niin, Kyllä, hyvin outo, outo, filmi kyllä, mutta niinku katseltava kyllä. Eli semmonen vähän David Lynchmäinen tota, mysteeri, mysteerifilmi 50-luvulla sijoittuva, joo. Täytyy ehdottomasti katsoa uudestaan. Hei, sitten mulla on tämmönen mysteerisäkky, mysteerilaatikko, mikä käydäänpä tässä nopeasti läpi ennen kuin, tota noin, mennään eteen itse asiaan. Eli tää oli yksi laatikko, missä oli jotain tosi sekalaista kamaa. Ja täällä on muun muassa Videoopas 95, ui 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 ui, tää oli kyllä, tää on alan, alan merkki teos kyllä ja sitten on tää alkuperäinen videoopas, ai ai ai, näistä mulla on lämpimiä muistoja tota noin, niin Hervanan kirjastosta, mä muistaakseni joku kesä, varmaan 98 tai jotain lainasin tän, ja mä luin tän koko kesänä ihan oikeasti kannesta kanta, ja mulla on semmonen listaus, että filmejä, joita haluan nähdä, ja tyypillisesti kaikki, jotka on täällä saanut pommiarvosanan, niin oli sillä listalla. Täällä on tosi paljon yhtä tähteä, ja pommi on se, että ei arvosanaa. Ne oli about siellä. Olisipa jännä, jos mulla olisi se lista, lista tallessa vielä joskus, niin ne olisi Olis, olispa jännä katsoa, että mitä siellä oli, mutta niin tämä on kyllä varmaan ehkä kattavin niin Suomen videojulkaisusta julkaistu öö, opus, kyllä tämä 95, eli siis sehän on uudempi laitos kuin tästä videooppaasta, että mitä tässä sanotaan, 8500 elokuvaa on tässä ja tässä on vaan 6000, että niin mielenkiintoinen opus, ei suinkaan sisällä kaikkea, mutta anyway, pointti on siinä, että siinä on aika vitusti. Sitten täällä oli joku ihme, joku Simpsoni DVD, onks täällä edes levyä sisällä? On siellä levy sisällä, no joo, sillä mä en tiedä, mistä jotain helvetin äänikirjoja. Kasetilla, okei, okay. tää on, tää on lasten äänikirja, mä en voi kuvitellakaan mitä mä näillä tekisin. Varmasti menee roskiille jotain kiinnosta. Mikä tää se on? Kaistikoin vähän jokireitti. Paddington karhu tulee taloon. niin semmoset. Sitten täällä oli, ö, tää on ilmeisesti puhdistuskasetti en mä tee sillä mitään. Ja sitten täällä oli hirveellä ja erilaisia kansia. Siellä on vähän laidasta laitaan pornoja. mitä täällä on. Kaik kaiken näköistä kansipaperia. Mä kyllä selasin ne läpi, mutta ei siellä mun mielestä mitään kauhean spesiaalia ollut. Että jos joku, joku, näitä kaipailee, niin, tota noin, niin mielelläni voin, voin, niitä antaa, jos tulee vaikka hakeen tai jotain. Joo, mutta niinku näitähän nyt on liik liikkeellä, vaikka minkä, minkä sortista kyllä. Yes, mutta hei, sokerina pohjalla, mysteerisäkissä oli tämmönen, ui, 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 Warner Bros. vuokraamo vaakuna, ai että kun on hieno, ui, ui, ui. Joo, mutta niinku tämmönen hieno, hieno, tota noin, vuokraamo. Vuokraamo jääne oli tässä. Tää menee kyllä johonkin seinälle sitten. tämä on, tämä on varsin maket. Että niinku alkuperäinen Warner Bros. logo Tai ei alkuperäinen vaan niinku sitten 80-luvun Warner Bros. logo. Jes. Mutta se menee, se menee sinne sitten joki Mutta sitten itse asiaan. Ja hei muistakaa, hei supersäkki on, on tänäänkin ja se on paras on jätetty viimeiseksi näistä tästä erästä kyllä. Hells Angels. Tää mulla on jo helvetin enkeli. Tää on mun mielestä siis varjun <coughs> video kyllä ja varsin yleinen kasetti. En ole nähnyt tätä filmiä. Jotenkin tyhmästi fotosopattoi pää tohon niinku kuvaan. Tää ei varmaan ole alkuperäinen kuva. Kyllä, että mikä tossa jatu tuplakappale on se, että siinä ei ole mitään kauheita riemun kiljahduksia kuulu siitä. Sitten tää on mielenkiintoinen, mikä tää on starring Toshiro Mifune ja David Niven, taas siis joku 50-luvun tai 60-luvun joku tämmönen seikkailufilmi ja CBS Fox julkaisu kyllä, että, että niinku en, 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 kyllä tiedä tästä mitään. Ja, että niinku, hienon, näkönen, hienon näköinen nauha, Nauhaa no, kyllä kerta kaikkiaan. Kertokaa mulle, onko paperitiikeri hyvä leffo. Toi on vähintäänkin kiinnostavan näköinen. Ja joystick sitten tietysti. Mä pistän ton erikseen, koska... Joysticks on klassikko komediafilmi kyllä. Oikein kunnon niinku... Tässä yhdistyy kasarikomeria parhaat puolet. Niinku isot utareet ja, ja sitten tietysti niinku... videopelit, että tää on hauska kyllä, mä oon jopa katsonut tän, tässä oli toi Joy Don Baker, näyttelee sitä ilkeää totta niin, sijoitta, joka haluaa viedä tämän arkaden näiltä nuorisolta. Ja sitten tapahtuu kaikkea shenanigans, että noin. Se on niin kuin, perustyyli, kasarikomedia kyllä. Sitten joku tämmönen kuoleman ranta. Äh, vihollinen hietikolla. Jaa, no tää on joku tämmönen Riddle of the Sands. No, Siinä näkyy olevan toi, toi tota Michael York näyttely ja Jenny Agutter, nää muuten samat, samat tyypit muuten näytteli tossa, eh, sanon sanot nyt tää 70-luvun Science Fiction-filmi, toi tota noin, niin, ja, merkille, mä en muista, mikä, mikä se on se dystopia-filmi? Logan's Run, joo, se se, se oli. Sitten, Yl Brunner, Taipumattomat. Tää on kans mulla ollut kyllä, tota noin, niin varmasti on, ei välttämättä näillä kansilla, mutta nämä on just näitä tämmösiä vanhempia elokuvia, Barium Video, niinku en mä tiedä, onks näillä niinku fanikuntansa, koska musta tuntuu, että niinku aina nää, kun on tämmönen leffa, niin ne on tosi yleisiä. Että näitä on joko otettu helvetin monen painos, tai sitten niinku ei ketään ei kiinnosta, mutta siis tommonen vanhempi leffa 50-60-luvulta, ja niinku Barium videon julkaisu, että niinku... En, en mä tiedä, mutta niinku joo. Blazing Magnum, sylkevä Magnum. Tää, mä oon kattonut tämän leffa ja tota, tää kansi kyllä antaa kyllä mun mielestä vähintäänkin väärän kuvan tästä leffasta, koska siis tämähän on giallo-elokuva. Tää antaa kuvan, että tässä on hirveitä actionia takaa ajoa mutta muistaakseni tässä oli tasan yksi takaa-ajokohtaus, siitä varmaan tää kuva on että mikähän mä en millään muista, että mikä tämä oli tämä oikea nimi, mutta siis vaikka, en, en, mä muista nyt tällä hetkellä, mutta Blazing Magnum oli vissi joku niin tämmöinen videotitle, mutta niin kun, se, se, oli ihan, ihan jotain muuta. Oli, olisiko, se, joku, ei, se on ihan kielen päällä ärsyttää, ärsyttää, mutta mä en vaan tiedä sitä. No niin, oi oi oi, Too Hot for YouTube. Joo. Love Camp, Laura Kemser, Rakkauden jumalata. No niin, siinähän on Laura Kemser ja epäilemättä Joe D'Amaatto tuotanto on tämä. Ja tääkin löytyi jo VHS-nä hyllystä, joten tämähän on sitten tupla kappale tämä beta-nauha beta sitten kyllä. Äh, Nää on ihan arvossaan kyllä, nämä tämmöiset äh, Joe D'Amaatto-filmit. Tääkin on mun mielestä ihan hyvä, hyvä julkaisu kyllä saattaa olla kyllä leikattu, mutta niin kuin, on hienoja, hienoja hyllyssä kyllä. Ja jälleen kerran tuplakappale Tangier. Ronny Cox on tässä tota, niin joku tyyppi. Ee, Ronny Cox, Billy White Ronald Fraser. En mä tiedä tästä leffasta yhtään mitään, vaikka tääkin on ollut hyllyssä. Vuosia, vuosia, vuodet, kaudet, mutta niin kun, eihän näitä kaikkia jaksa katsoa vai miten. Mutta sitten tulee laatua. Ui, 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 Electric Blue 008. Elikkä, Tää on tää joku brittiläinen eroottinen videomakasiini missä on kaiken näköistä hömppää ja sitten tietysti tää oikein vetolaula, miksi, miksi tota noin, niin näitä ihmiset tyrkytetään on siis paljasta, paljasta pintaa tarjoavat. Ja tässä ilmeisesti on joku, joku tommonen 3D-kohtauskin, koska tässä lukee, että 3D, ilmaiset 3D-lasit, mutta ne ei ollut kyllä valitettavasti täällä kotelon sisällä, mutta kyllä mulla taitaa jossain olla noita tommosia oliko se niitä anaklyyfisiä vai araklyyfisiä, miskä noita sanottiin tuossa tuosta punaviherlasia, en mä muista. Mutta lisää, hei, lisää, electric blue. Ja hei, näkin on mun mielestä aika... Aika legendaarinen videoaikojen titteli tää Electric Blue, mutta niinku siis, nää, mulla ei ole aikaisemmin ollut yhtäkään Electric Blue, onko näitä ainakin kahdeksan nauhaa sitten tai jotain. For your 007 eyes only. Vain sinun silmillesi. Eli tässä on ilmeisesti innostuttu Bondista. Ja tässä näköjään on Ursula Anderson sitten jotenkin fiaturoitu tässä, tässä tota videossa. Se verta kuin mitä mä kaappasin, niin näyttää se, että on ottanut parhaita paloja esimerkiksi Mountain of Cannibal Guardista, missä Ursula on sitten alasti jo ottanut tämmöiseen. videoon. video. Hyi, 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 Onpas, onpas kyllä niin kamala. Sitten, oi, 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 nyt on Chuck Norris pirulauta San Franciscon teurasta ja mahtavaa filmiä. Mahtavaa pätkää kyllä. Ai, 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 ai. Tää on tota, onks tää ihan suoraan Way of the Dragonin vanavedästä tehty tää, tää tota toi, tää leffa. Ja tässä, tää on sikäli harvinaan Chuck Norrisin filmi, että tässä Chuck Norris esittää pahista. Kyllä, kuulit oikein, se on semmonen röhöttelevä pahis sikarisuussa ja lopulta se saa turpaansa sitten. Jos joku kuvittelee, että tämä olisi, olis, tota niin parempi kuin tota, Way of the Dragon, hän on kyllä pahasti väärässä, mutta niin kun, kyllä tässä on hetkeensä. Oikein mahtava, mahtava film. Ja huomatkaa, tämä on tätä Unitet-filmin tätä tämmöistä, no... Tää, Miksi tätä sanotaan? Mutta samaa sarjaa, missä on Burning julkaistu, kyllä. San Franciscon teurasta löytyy sitä suoraan edestä kyllä, ettei enää sinne asti en mäkään ilman noita on laseja, mutta niinku, kuin... no kyllä mä näen, mutta en niin hyvin. Ui ui ui, Ninja Master Niin, Lee Van on, Cleef, Tyvan Batten, tappomestari, ui ui ui, show kosuki. Nyt on kovaa, kovaa kamaa kyllä. Ei oo oikeesti kovaa kamaa, eli siis tää on se The Master-sarja. Tota noin, niin te vaan niinku videolla ja näitä on aika monta kasettia kyllä tätä The Masteria. Ja siis kyseessä on siis 80-luvun tämmönen ritariässä tyylinen televisiosarja, että niinku ei, ei todellakaan ole mitään niin tää. Mutta niin kyllähän nämä kaikki pitää hyllyssä olla, koska The Ninja Master, se on Ninja Boomin aikaan on myyty kyllä skideille tämä, tämä kasetti. Kyllä niin kuin viimeistä piirtoa myötä, aivan varmasti. Peter, Peter Sellers, Toreadori Valssi. niin mikäs tää Tämmönen Peter Sellersi. Seller Peten elokuva. Toreadori valssi Danny Robin John Fratzer. Waltz of the Toreadors. En tiedä mitään, mutta Peter Sellers takaa kuitenkin että tämä on komedia. Mutta niin kuin, en tiedä leffasta mitään. Ja jälleen kerran tämmönen Rank video Barium video vedätys, että niin kuin, en mä tiedä, varmaan aika yleinen kasetti tai sitten näin. Mutta niin kuin, en mä oikein usko, että niin kuin kukaan, kukaan tosissaan kerää näitä parion videolaisia. En mä tiedä. Zorro ratsastaa, George uh, Hilton, Lionel Strander. Okei, okay. no niin, klassikko Zorro-elokuva. En oo mikään Zorron ystävä, niin kuin varmaan muistatte mun aikaisemmin sanonut. Kaikkihan on nämä kaikki unboxet kyllä katsonut alusta loppuun monta kertaa, mutta niin kuin, joo, siis todellakaan en oo mikään Zorro. Zorro, tota noin, niin ystävä, ja tämä en ole todellakaan Tää on varmaan jotain 60-luvun seikkailufilmiä, ja niinku, ei voisi vähempää kyllä ihan suoraan sanottuna kiinnostaa kyllä. Ja kukaan ei muka vittu tunnista tätä äijää, niinku, sillä on vaan niinku, tämä silmälaput päässä, niin kukaan ei muka tunnista, että hei, hei, toi muuten se kylän kuuluisin miljonääri. Niinku. Täysin järjetön, täydellisen järjetön. Sitten, taksikuskin naisseikkailut. No niin, nämä on varmaan taas näitä brittiläisiä ohjelmia tai elokuvia. Mitä tekeekään nuori vetävä taksikuski, kun kyytiin tulee vain nättejä tyttöjä, jotka kaikki haluavat maksaa kyydin luonnossa? Riemun huippu. No niin, tää on varmasti kyllä tää, tää. leffa on ihan varmasti riemun huippu, niin siinä luvataan niin takakannessa, sen on pakko olla totta. Aivan vittu, aivan saletti, aivan saletti. Joo, tää, mun mielestä tää kody, Vuoden hellyttävin perheelokuva. Kody ja salari, salaperäinen ystävä. Eli tämä on joku tämmöinen lemmikinhanhi tai joku mikä, mikä tämä nyt on tää, tää, tässä. Niinku, tota. Kody Daily on tavallinen 12-vuotias jenkkipoika, joka rakastaa koiransa, Rebiä, Kodin isä. Miksi mä luen tätä? En mä tiedä, ei ketään kiinnosta. Niin, mutta joo, joku lastenfilmi. Ja muistaakseni tämä on jo hyllyssä. Että niinku, en, ja tämä ainakin, no, ainakin on hyllyssä. Varmaan jo monta kappaletta on tätä. Kuolema silmästä silmään. Quiller Memorandum. No niin. Barjun video, me taas, taas nautimme siitä Barjun videosta kyllä niin täysin siemauksin kyllä. Joo, että en siis lienee sanomattakin silmää, että en, en ole tätä elokuvaa katsonut kyllä. Ei minä tiedä. mutta sen sijaan tässä on ihan kohtalainen pätkä Patrick, eli VCL julkaisema elokuva Patrick, eli australialainen filmi, missä on hyvin. Oliko tässä peräti Goblinin tekemät musiikki? Ei, siis siinä eurooppalaisessa versiossa tästä leffasta on Goblinin tekemät musiikki, mutta mä en oikein muista, että onko tämä se eurooppalainen versio, mikä on Suomeen tuotu videolle vai onko se vaan, vaan niin kuin se australialainen kansainvälinen versio. Mutta niin kuin muistaakseni siinä nimenomaan tässä niinku, niin versiossa on Goblinin musiikki, mutta se onkin. Ja tässä on ihan hyviä, hyviä kauhushokkeja, varsinkin se loppukohtaus kyllä jää mieleen, kyllä se on aika, aika creepy, että kannattaa katsoa Patrick, jos tulee vastaan, nimittäin se on julkaistu kyllä Suomessa DVD-läkin, Another Worldin toimesta, en muista oliko se Filmi vai Super vai Firefox, mutta kuitenkin löytyy multa DVD-hyllystä. Sitten taas tuplaa tätä, mä en tiedä, Litsa Minnelli, In Ingrid Periman, Joo, tää on joku tämmönen, just näitä meikäläisille leffoja kyllä tämmönen. Joo, en tiedä. Ohjaus, Vincenzo Monelli. Vincente Monelli, joo, okei. Okay. Oh. En, joo, en mä tiedä, en mä tiedä. Tää ei, kyseinen filmi ei sano minulle yhtään mitään. Sekään. Mm, mm. Mutta hei, väijytys. Robert Hoffman, Lisa Gastoni. Tää on ilmeisesti vähän harvinaisempaa kamaa kyllä näistä pariumista. Eli siis Wake Up and Kill. Tämä on italialais-ranskalainen rikosleffa. Tämä siis on niin sanottua krimiä sitten. Tämä saattaa jossain, ilmeisesti on jonkin tyypin laji, jonkin sortin lajityypin klassikko tämä väijytys, Wake Up and Kill. Tämä on mun mielestä Blu-rayna julkaistu Englannissa, kyllä. Että en edes tiennyt, että löytyy suomalainen kasetti. Tää, jotenkin tämä kansi on tosi tylsän näköinen, mutta niin kuin videolla on toinenkin oli, taisi olla italialainen herkkukasetti, herkku, minkähän herkku sen nimi oli, mitä en ole sitäkään tietenkään katsonut, mutta kuitenkin, että se oli toi Mafia -bomma, Il Boss, niin tämä tää kyllä menee sen viereen, että en, en ole nähnyt missään myynnissä, enkä, enkä tiennyt tämän olemasta olossa niin mutta niinku... joo, kansainvälinen superjännäri, häikelemätön jalokuva ryöstyy keskellä kirkasta päivää, ja siitä seurauksena verinen takaa jo hengestä piittämättä. No niin, siinä oli varsin päräyttävä kuvausteksti kyllä, että niin ehdottomasti tekee mieli heti katsoa kyllä. Ja pituus muistaakseni oli melkein kaksi tuntia tossa. Bluebird, lintu sininen. Iki ihana huippuelokuva, täynnä upeita tansseja ja fantastista satutunnelma. Elisabeth Taylor, Jane Fonda, Sisely Tyson, Ava Garner. No niin, tää on varmaan jostain 50-luvulta aikaisinta. Se voi olla niin kuin vanhempikin vielä, mutta niin kuin. minä en ole tätä katsonut. En Hells No, en, en todellakaan tiedä tästä kyllä yhtään mitään, paitsi mitä tässä kannessa sanotaan kyllä, että mä en ole semmonen koko perheen musikaali ystävä, jos ette niin kun, no, välttämättä, se saattoi tulla monelle ehkä shokkina, mutta niin kun tämä, on, tämä on totta. Matt Bull, Raivo Härkä, Alex Karras, Susan Aspak, Danny Dayton. Amerikkalainen vapaa raaka äijy ja syntyi pahaa jälkeä, kun hän raivostui. No niin, raivo, härkä, Orion tuotanto tyhmä kuva takakannassa kyllä, että onko tämä niinku, tää on ilmeisesti Raivo lisänimi on tuotu, pistetty tähän, kun tämä on tuotu Suomeen joskus 84 siis sen jälkeen, kun on ollut kuin Raivo Härkä leffa, mä oon ihan varma. Mutta tota, en tiedä, en, en, en voi tietää sitä. Amerikkalainen vapaa ne on, no, se on sama teksti toi. mutta niin joku wrestling-elokuva, niin joo, en, ei nyt sillä ei, ole Juttuja. Saattaa olla, että toi on vähän vuosien varressa muuttunut, tietysti se on ollut ihan erilaista tuohon aikaan kuin mitä se nykyään on. Ei sillä että mä olisin mikään wrestlingin seuraaja, mutta niin yritäpä tässä vaikata, jotain höpistä. Donald Pleasence, Susan Sorts, John Osborne, pääteasema, Oliver Reed. on no niin, Oliver Reed, siinä on mies minun makuuni. Pääteasema. Pääteasema on jännityselokuva. Kylmähermoisen poliisiluotanointin viimeisestä työpäivästä korruptuneessa lomanviettokaupungissa. niin, siinä kuulitte. Jos mietitte, että mistä pääteasema kertoo, niin tossahan siinä oli jo paljon tietoa. Toi Susan George, sehän on tuttu, tuttu nimi myös. George Oliver Reedin ja Donald Pleasancen lisäksi kyllä. Tämä niin, kuka ties voi ollakin ihan, ihan kohtalainen. Ja tässähän on VCL julkaisu e, Nämä on just näitä VCL, tämän sarjan filmi filmit. Niin lähes lähest, niin ilman poikkeuksia, niin ne on, on varmaan semmoista niin 1-5 euroa. Eikä varmasti pääteasema ei ole kyllä niin kuin yhtään sen kummoisempi. Että se varmaan sijoittuisi siihen johonkin kolmoseen kyllä. Hmm. Just näin. Barium Video. Pahan pauloissa. Nyt puhutaan vanhasta leffasta. Eikö tää, tää jostain, onko tämä 40-luvulta? Tai onko ehkä vieläkin vanhempi? Ohjaaja Abraham Polonski. Pahan pauloissa. John Carlvin, Petri Se Thomas Tomas Thomas Ei Tomas Tomas Gomez, Mario Vincent. nonni. Joo, tää on MTV, tota, MTVn julkaisema, eli silloinhan Mainos TV julkaisi vielä niin kuin, oikein omalla labelillään niin kuin, tiedätkö, videoita. Eli video Mainos TV Reklam AB, vaativien videotuotantoon ja monistuksen toteuttaja. No niin, ja oi vitsi, oi vitsi, Mik, minkä takia tämän, tämän niin kuin, asemasta täällä laatikossa ei voi olla tota... Kyllä te tiedätte, että siis toi vaara vieralta planeetalta, si tai siis toi avaruuden pirut, koska se olisi niin kuin paljon semmoinen enemmän houkuttelevampi kasetti kuin, kuin saatana joku tämmönen pahan pauloissa perkele. No, mutta on tyytyminen, tyypillinen tyytyminen on tällä kertaa nyt pahan pauloihin sitten joo. En siis, en tiedä tästä, en ole nähnyt tästäkään. Tätäkään sikö filmi. Joo, no niin. Siinä oli viimeinen mestariperunalaatikko. Ja tosiaan nyt on heinäkuun, aletaan vietetään heinäkuun viimeisiä päiviä tässä. Ja nyt tota, noin, tosiaan, niin näin mä ajattelin, kun mä joskus maaliskuussa hain nämä mestariperunat, että about siinä niin heinä-elokuussa nämä laatikot sitten loppuu, kun mä yhden laatikon viikossa käyn läpi. Ja tosiaan kaikki näistä mä oon kaapannut. Okei, muutama beta vielä puuttuu, mutta ne en mä en nyt saa varmaan tänään, tänään vielä kaapattua. Ja tota noin, niin se on ollut tämmönen reissu nämä mestariperunat. Ja onhan täällä, siis pääasiassahan mä myönnän, että tää on ollut vähän heikompaa matskua kuin mitä ne edelliset laatikot on ollut, mutta niin kun, öö, kuitenkin on täällä ollut hienojakin hetkiä ja hienoja onnistumisia vähän väliä kuitenkin. Ja, ja tuota noin, niin ennen kaikkea mä oon saanut hyvin kar tuota Imperial Entertainment hyllyä kyllä, ja siellä on ollut monta semmoista titteliä, mitä ei esimerkiksi Fiskallerissa löydy, että siis siinä mielessä mun ihan kannattava ostos kyllä oli tämä, että en mä enkä se maksanut kauhean paljon, ja siis on saanut tästä niinku tuntikausia viihdettä ja työntekoa sitten kyllä, että näiden, näitä on, näiden parissa on saanut puuhastella. Toivottavasti teillekin nämä, nämä tota noin, niin mestariperunat on, on tota, niin, ollut sellainen ä, mielenkiintoista katsottava. Jees. Mutta sitten vielä, vielä viimeinen supersäkki. Super hei, stop! Eihän tämä ollutkaan supersäkki filmiä Mä melkein vetäsin ton matalaks tossa, mutta hei, kuulkaas! Tämä unohtui äskeisestä vielä. Eli Polar-videon vapauden verinen laulu. Martin Scorsese elokuva peräti, että et olisiko tämä peräti Martin Scorsese eka filmi, jos, jos tai ainakin ensimmäisiä se se eka on. America in the 30s was, the, was a free country. Bertha was a... Jotain. Mutta siis joo, eikö toi Boxcar Bertha on tämä alkuperäinen nimi? Boxcar Bertha on erittäin ladattu toimintaelokuva, joka sisältää sekä jännistelisiä että kovaa huumoria. Bertha Thompson on yrittäjällis nuori tyttö, joka yhdessä ammattilais Bill Schille, ammattipelaaja Rick Browning ja mustan Von Mortonin kanssa ryhtyy ryöstämään juna, junia Bonnie and Clyde tyyliin. Nonni. Mutta hei, tää on Robert Cormanin tuotanto, tuotanto tämä ja tässä näyttelee myös David Carradine. Tästä alkaa erittäin raaka ja uskomattoman brutaali loppukohtaus. Tää kyllä kiinnostaa mua ehdottomasti, jos ei muuten niin, että Scorsesen ekoina filmeinä kyllä. Polar Video, tää on hyvä julkaisijakin, kyllä mä tykkään tästä jääkarhusta, tästä mikä hymyilee tossa, että niinku huolimatta siitä kuinka järkyttävän brutaali loppukohtaus elokuvassa on, niin siinä se hymyilee. Joo, mutta semmonen hei oli siinä. siinä. vielä. Ja sitten aloitetaan supersäkkeilyä. Ui, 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 Oi, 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 no niin, Nordikki ja Pirusoikoon Satu Sammosta suomeksi tekstitettyjä filmejä kotikäyttöön. Eli suomalais, oliko tämä suomalais-venäläinen yhteistyöfilmi, Suomi-filmi esittää, suomalainen koko perheen yhteistyöelokuva, joka mahtavuudessaan väriloistossaan etsii vertaistaan, Urho Somersalmi, Eve Kivi, Andrei Oshin. Kyllä tämä varmaan on se, ja tätä oli Jenkeissä muistaakseni markkinointiin sillä nimellä kuin Today the Earth Froze tai jotain semmoista, että niin kuin, mun niin kuin, siis tällainen kotimaisen elokuvan kultakauden 50-luvun näistä aikakauden ehkä, ehkä niin kuin yksi näistä mielenkiintoisimmista tuotannoista, vaikka en olekaan sitä nähnyt, mutta kuitenkin, että tämä on tämmöinen fantasiaelokuva, niin fantasia mitä ei todellakaan niin Suomessa paljon ole tehty, varmaankin johtuen siitä, että, että niitä on niin kallis tehdä. Mutta niin kuin, tämä on neuvosto suomalaisyhteistyötä, ja tuota noin, niin Ehdottomasti kyllä, haluan, haluan nähdä tämän ainakin kerran. Ja onhan se nyt tietysti hienoa, aina kun Nordic video saapuu hyllyyn sitten koska niin kun, onkohan mulla, että oliko tää 39, vaikka mitä mä muistan, en mä muista paljon mulla Nordic-videoita, mutta toivokaa multa vaikka video videohyllyjen penkomista, niin voidaan vaikka poikata tuo Nordic-video hyllyssä sitten penkomasta, että mitä kaikkea siellä on vähän. Joo, mutta metakasetti tässä on kyseessä ja siellä on joku teroviesti Hyvä kuva, kuntotarkastus on niin nauhurilla 8.5.2019, yhden suhde 33. Eli joo, tämä oli just mulla yksi näistä kaappaamattomista, ja sitten oli toi vapauden verinen laulukin, siksi mä unohdin tänne pöydän, mutta Anyway, siinä se kuitenkin on, ja tarkoitus oli tämä, esitellä supersäkissä kyllä. Ui, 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 ui kyllä Nordik vaan on Nordic, ei siitä mihinkään pääse saakeli soikoon, perhana Pistetään se siihen, että se varmasti tuhoutuu, koska nyt tulee se niin viimeinen supersäkki, ja tätä mä oon vähän aikaa jo säästellyt. Tässä tulee, niin nyt tulee... Oi, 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 svenska! Walteri NII saatan. Oi, oi, o, perkele, juu. Crypt of the Living Dead. Andre Bryan, Mark Damon, Teresa Kimper, Patti Seppard. Harley Video ja siis Veska Valtterisen alkuperäinen julkaisu. Ja siis tämähän ei ole mikään beta vaan. Tää on ihan ehtaa VHS. ai että mulla on se tota, noin kelaamatta alkuun. Mutta joo. Svenska Waltersihan on näitä niin videon alkuaikoja julkaisia, niitä, kuten nimestä voi päätellä, niitä levitettiin Suomeen sitten Ruotsin kautta, tai no mikä täällä nyt sitten oli Suomessa jälleen myy, tässä on näköjään ollut Harley-video sitten, että ne on ottanut ne vuokrattavaksi sitten, joo. Ja tässä on tämä hauska, tämä värisoumeksi. Ja tota, Crypt of the Living, että hän on nukkunut häirintymättä 700 vuotta, kunnes professori Bolton löytää hänen hautansa. Professori Bolton surmataan ja yksi koira löydetään kuolena, kurkku aukaistuna ja kaikki veri pois imettynä. Hanna on vapaana, Chris päättää tappaa hänet ja yksikämällä paaluun hänen sydämensä. Chris toivoo voimansa vapauttaa saaren vampyyristi ikuisiksi ajaksi. Eli kyllä, tässä on kyseessä ehtä kauhuelokuva ja tässä on niinku hieno kansi. Ja mä, jotenkin mä en tiedä, mikä tämä kansi-idea näissä Svenska on tää, että se on niinku tuommoisessa niinku pienessä. Se on ehkä niinku, ehkä niinku sanotaan, tämä kansi ehkä peittää 35 prosenttia tästä etukannesta, mutta tavallaan se on aika tyylikäs design, koska niinku muissakin on tällainen kyllä, mutta niinku, Tämä alkuperäinen kansikin, on ihan hieno kyllä. Tämä muuten löytyy mulla jonain DVD, siis nämä on niitä halpis, tiedätkö, halpis DVD-kokoelma, tämä löytyy siltä sellaiselta multa löytyy tuolta hyllystä kyllä. Ja siis olen nähnyt tämän elokuvan, tämä on erittäin tylsä elokuva, siksi kannattaakin maksaa, tai itse asiassa mä en maksanut tästä niin paljon, koska mä sain vaihdettua ton tohon Provleri DVD, vähän maksoin välirahaa, mutta suomalaisen ProVleri DVD tuli sitten tämmöinen vaihtokautta kauppa, mutta siis en ole ikinä nähnyt tätä missään myynnissä kyllä, tätä Crypt of Living Dead, si sikäli kyllä niinku säkä kävi. Ja tota noin, niin tämähän on aina vähän riski, nää tätä, nää nää, nää Svenska Walter, sinä mielestä nää kaikki on järjestää, nää levittu Ma Made in Norway, huonolaatiselle <coughs> paskanauhoille nauhoitettu, ne ei, ne ei, ikinä tiedä, että niin kuin, toimiiko ne tällä kertaa, että, siis, Siis mä tätä kaappasin ja mä pelkäsin jo pahinta, koska se vaikutti siltä, että se koko ajan vetää, vetää sitä paskaksi, mutta en, en, en lannistunut vaan aina kun se veti likaseksi, niin pyöritin puhtaalla kasetilla, siivosin sen sitten ja sinne kesti kauan, mutta lopulta mä sain sen toimiin sillä lailla, että se meni kerrasta kyllä ihan ilman mitään virheitä meni sitten läpi, että joskus, joskus käy tollain, että ei tarvinnut sitten kysellä mitään takaisin tai mitään, mutta Kyllä, se oli hyvä, että lähti toimimaan, sai hyvin sen kaavattua sitten ja näin poispäin. Että jos mennään vilkaseen toho. Tässä on mulla svenska Walter, sit löytyy tästä kohtaa hyllyä. Ja siellä on kaksi elokuvaa. Tämä on ruottalainen svenska Walteris, mutta sitten on Dr. Minx, löytyy Suomesta Devil's Rain. Pirusoiko on siellä, oli kova huutokumppani siis tuolla harvinaisten VHS. Laserdisk ja Beta myyntipalstalla. Eilen on se just meni niin kuin, siis yksi mun kärkihakuja. Siis Invasion of Astro Monster. Ei kun siis, siis toi... Ei kun siis Invasion of Astro Monster. Eli siis tää hirviöt maailmaa tää... No niin, niin siis tää kotsila elokuva se, on, se olisi kyllä hieno lisä tohon hyllyyn, mutta siellä oli semmonen, joka sitten kun hinta oli 2,500 siinä, niin mä ajattelin, että mä lopetan, kun mulla on kuitenkin kaapattu versio tosta ja siis kannattu ja kaikki, niin en mä nyt jaksa sitten kisailla, koska kyllä se mun mielestä on vähän jo, on, on tota noin, niin on, on vähän kyllä jo, jo niin kuin, mielenvikaisuutta kyllä maksaa. Niin kun on lähemmäs 300 yhdestä videonauhasta, joka todennäköisesti ei välttämättä muutaman vuoden päästä toimi enää ollenkaan. Kyllä. Mutta kyllä mä tiedän, että se meni, meni hyvään kotiin sitten ja niin poispäin. Mutta jonain jo päivänä vielä, niin se olisi kyllä kova saada nämä kaikki Kotsilla-filmit svenska -Walterissa. Tai jos jollain on siellä myydä, niin myykää minulle tarjotkaa minulle suoraan, niin tehdään kaupat välittömästi, jees. Mutta tämä tulee tähän, tähän ja siinä saa, saa sitten kunnia Paikan sitten olla siinä, koska Crypt of the Living Dead, se on myös niin yksi, yks tiukka haku kyllä tosta Svenska, Svenska että niin kuin, ei tule ihan joka paikassa vastaan semmos, semmoista kasettia kyllä. Mutta siinä, siinä oli kuule viimeinen, viimeinen rutistus, viimeinen supersäkki rutistus. Ja ensi viikolla tosiaan muistakaa, katsotaan vähän Rutgerhaueria, puhutaan live-lähetyksestä ja siis pidempi lähetys, pari tuntia ainakin, muutama tunti ollaan tässä sitten ja keskustellaan rutgerhauer elokuvista. Ja heittäkää mulle niitä ohjelmaideoita, niin mulla on muutamia kyllä ja voi olla, että saatan tehdä visiittiäkin tässä, koska mulla on ensi kuussa on loma sitten. Saataan ehkä poiketa vierailulla joissain paikoissa tuossa ja tehdä sitä ohjelmaa, mutta niin, laittakaa muutakin ideaa sitten tulemaan tämmösiä tällä kertaa. Hei, ei mitään, hei. Kiitoksia mestariperunat, olitte mahtavaa, mahtavaa kamaa. Kiitoksia kaikille katsojille, jotka ovat jaksaneet istua mestariperunat läpi ja sen kunniaksi Karon biisi soimaan. Yeah.